Jep. No, yes. Yes. Sait sieltä. No, hyvä. Sait. Kiitos. Isi, miksi tuo vilkkuu tässä? Siksi kun se on päällä, se kuva nyt siinä. Jee! Hyvä Tino! Se oli osuma. Voinko kerätä? Voin? Hei, minä kerron tällä. Sullekin. Yes ja yes ja. Hyvä. Jee! Hienosti. Tää Ai niin. on palkinnolla. No joo, katsotaan mitä keksit. Jätkit mennään vaikka ottaa.